huomenta. Tänään meillä on 22. päivä joulukuuta, torstai, mun laskujen mukaan. Ja niin. Mulla on kuulkaa nyt joululoma. Näin. Ja tänään meillä pitäisi laskeutua uusi televisio. Tuli ilmoitus, että posti olisi tuomassa sitä aikavälillä 16.30-21.30, että aika myöhälle menee, mutta heillä tuntuu nyt olevan sen verran haipakkaa, että se heille suotako. Ja kun te olette lomalla, onko teillä vapaita? Et silleen vaan vähän tympäät, että ulkona on 2 astetta lämmintä, 100 vettä. Niin ei nyt kauhean silleen niin kuin jouluset kelit kyllä oo. Ja yksi lähtee, toinen tulee. Moi Miikku. Moi Miikku. Huomenta Miikku. Tai teillähän tää nyt on jo päivä. Mä oon niitä vasta herännyt tossa 10 aikaa. Kuulkaatte, töllö saapunna. Smangsmungi. Itse aparaatti on siinä. Ja täällä otetaan riemua irti pahvilaatikosta. Et sä kuule mahu siitä, se on aika pieni se reikä. Hellurei ja hyvää aaton aattoa, hyvät immäiset. Täällä on meillä pikkuhiljaa systeemit sitä vaille valmiina, että päästään pystyttää 6. Christmas 6 Returns. Niin, kuulkaa ystävät kalliit, saatte 6 tihuttavaksi, ai että. Et nythän on silleen niin kuin erilainen tilanne kuin viime vuonna, että mehän muutettiin viime vuonna näihin aikoihin. Niin silloin näillä tihuaneilla oli muuta jännää täällä kateltavana, mutta nyt kun ne on tottunut asuntoon, niin katsotaan kuinka käy meidän 6. Oliko tässä joku järjestys? Oh. No, siinä on niitä, saa hepsuttaa. Hepsu. Hepsu. Glitterit vähän pöläjää. Voi Hilmo. Voi Hilmo. Niin, helmotti. Kuulepas helmotti. Hyviä hepsuja tänä syötäväksi. Niin. Sä tuut jo kattelemaan. Hei! Ja hyvää joulua. Nyt on kukaan joulua. Ja niin kuin näkyy, niin täällä ollaan suihkun kautta saunan raikkaana. Ja isäntä siellä laittaa meidän joulupalleroita. Kissat on saanut ruokaa. Ja meidän Christmas 6 on siinä. Tämä on se meidän virallinen 6. Näin. Ja sieltä muuta joulufiilistä. Ja sieltä. Ja amaryllisikin. Melkein yrittää kukkia. Vähän jää puuttuu. Et ehkä toi Tapanin päiväksi tuosta. Ja. Eilen leivottiin pipareita ja paistettiin kinkkuja. Muuta tämmöstä. Niin siinähän se meni, että vlogia en oo kerinyt nyt valitettavasti tässä tehdä. Ja nyt tässä on vielä tämmöstä pientä arkista touhua ennen kuin saadaan vimpan päälle jouluvietto tässä aikaiseksi. Ja niin kuin näkyy, niin siellä on aika upea aurinkoinen keli. Ei nyt päästy ihan kuvausreissulle. Alun perin mietittiin, että jos siellä olisi ollut eilen satanut lunta vähän enemmän ja se olisi jäätynyt noihin puihin, niin olisi ollut upea talvikuvauskeli, mutta nyt ei valitettavasti semmoista ihan ole. Ja täällä mä ootan mun orkkidoja, että noin tosta kukkii. Niin saatais Sitten joulukukkia.
Ja nyt mä ajattelin, kun mulla on täällä vielä yhät jouluvalot, niin mä heitän nää tohon mun työpöydän yläpuolelle, että on sitten kiva piirustella ja maalailla, kun on boltseja. Kuinkahan solomussa nämä mahtaa olla? Töpseli on täällä. Tämä pitää piilottaa Hilmulta. Avot. Vielä viimeinen silaus, heitetään matto lattialle mieluummin. Pois. Se on puhas. Siitäkin huolimatta, että meillä on pieni mirkkuvaara, niin laitetaan nyt joulumattoja. Se päivä saa niin. Ei niin, se on yöllä, aina, jossa... Ainakaan, jos on paikalla ja päivällä, niin ei. En mä usko kanskaan. Joo, laitetaan ruoka. Niin, mau! Ja täällä on nämä mun rakkaat Iittalan boltsit. Nämä on äitiltä saatu, nämä on semmoista. Kuten sanottu, rakkaat. Niillä on tunnearvoa. Arvakkaa, ketkä unohti ottaa punajuurilauta sulamaan. Hei, hyvä. Ja tuli mieleen, että sienisalaattikin on vielä tekemättä, eli sen kimppuun nyt seuraavaksi. Mä laitan hetkeksi. Tää kestää mikroa tänne. Kyllä se kestää. Kertasuudessa mä vaan mätän nää tänne ja Lauri kuorii meille sipuliin ja sit ollaan tyytyväisiä. Joo, se olisi ollut aivan liian vähän se yksi. Hyvä, että otin kaksi pullia sulamaan. Hei. Tulipa huono ääni. No, mutta anyway. Joulu oli, meni ja tapaninpäivää tässä nyt eletään. Tapaninpäivä aamukahvi. Isäntä lähti käymään Tapanin tyrmäyksessä. Se on tämmönen polkujuoksutapahtuma. Ja mä tosiaan jäin tänne nyt sitten pyöriskelemään vielä. Joulu meni äkkiä. Herkkuja on tullut syötyä. Niin kuin näkyy. Ja nukuttu paljon ja syöty hyvin ja hankittu tehokas turvotus siinä samalla ruokailuaika suolasta. Tosin aivan älyttömän hyvää. Ja ihan siis levon kannalta. Meillä on oikeastaan tehty mitään muuta kuin istuttu persuuksillaan ja katsottu Netflixissä The Umbrella Academia ja niin, syöty, oltu ihan silleen lungisti. Eilen käytiin kävelemässä. Otettiin semmoinen joulupäivän kävely, kun oli aurinkoista. Käytiin tuolla vähän katsomassa, että olisiko jonkunlaista auringonlaskua ollut, mutta ei ollut. Aika hentsua, kun siellä oli sen verran pilviä. Niin. Semmonen oli. Mutta hyvin rauhallinen joulu on ollut meillä. Toivottavasti teilläkin on ollut sille hyvä joulu. Ja no sen mun joulukalenterin kanssa kävi nyt sitten silleen, että mullahan... miten mä nyt sanoisin? No yksinkertaisesti vaan jäi tekemättä. Että mua ärsyttää se, mä olisin halunnut tehdä sen loppuun. Että mä kyllä kuvasin oikeastaan kaikkina päivinä ihan silleen pikkusen, mutta sitten jotenkin. Sitä niin kuin väsähti ja se aikataulu meni sitten silleen niin kuin aika vauhdikkaasti, niin kuin joulualla tulee yleensä, tai niin kuin joulualla yleensä käy. Ja no, sit se jäi. Ja aatto nyt meni silleen siinä aattotohinnassa, että käytiin saunassa ja sitten tosiaan
syötiin ja istuskeltiin ja siinähän se sitten menikin. Mutta nyt tosiaan Tapanin päivä ja tässä olisi nyt sitten tarkoitus tässä, kun isäntä tulee treenistä tai mä en tiedä onko se kisa, mikä se nyt onkaan, hän käy siellä ja mä teen tässä mitä teen, varmaan vähän siivousjuttuja, täällä on melkoinen sotku yllättäen ja tällä vissiin, niin sit mä syyään viimeinen joululounas, sitä on nyt kolmena päivänä, tai sitä on nyt kolmas päivä, kun sitä syyään. Ja sit me lähdetään käymään Anoppilassa kahvilla. Niin, siinä on meidän Tapanin päivän suunnitelma, että kello on varmaan siinä kohti jo 3, niin käydään siellä ja sit varmaan osto riisipuuron keittoon ja siinä sitten oli. Operaatio Anoppila on saatu hoidettua ja nyt ollaan täällä menossa kohti Jyväskylän kirkkopuistoa ja siellä on tämmösiä siis niinku valoporoja, niin me halutaan käydä niitä katsoa. Kunhan nyt ensin keksitään, että miten mä sinne päästään, noin niinku parkkiin. Oo, ne onkin näin isoja poroja. Jyväskylän kaupungin kirkko siinä. Ja siinä näkyy tää porojen sijoittelu. Nyt sitten lähdetään painelemaan kotia kohti ja varmaan tänään olisi ohjelma sitten vielä semmonen asia kuin riisipuuron ketto. Oo. Ja ehkä vähän maalailua tai piirtämistä. Mä oon nyt hokenut sitä 3 päivää, niin ehkä mä nyt niinku pääsisin. Koti on taas päästy ja sitten ruvetaan keittää sekahetelmäsoppaa, eli ihan perinteinen sekametelisoppa. Et mä suunnittelin silleen vissiin, että tehdään tää soppa nytten ja sit paistetaan. Keitetään se puuro vähän myöhemmin. Niin. Tässä nyt kumminkin on kahviteltu ja syöty kaiken näköistä, niin ei vielä nyt varsinaisesti silleen nälkä on, niin otetaan sit vähän myöhemmin Mutta tehdään kumminkin tää soppa nytten valmiiksi, niin ei sitten tarvi sitä kuumana ruveta syömään, että kumminkin mielellään saisi olla jäähtynyt ennen kuin ruvetaan syömään. Että jahka mä nyt saan tän tästä keiteltyä, niin sit mä meen varmaan vähän maalaille tai piirtää. Jee. Nyt täällä on päästy riisipuuron keitto-osastolle. Kello on nyt, mitähän mahtas olla. Täytyy luntata. 20.08, eikä pikkusen yli 8. Ja jahka me nyt tämä tästä vetästään naamaansa, niin kunhan saadaan tää keitettyä. Niin se on aika lailla, kuulkaa sitten tää joulu käsitelty. Ei auta, seuraava ootellessa. Et onhan niinku jouluaika periaatteessa loppiaiseen asti, mutta kyllä se aika lailla niinku, sanotaan, että Tapanin päivää yleensä kilpistyy, että hirveästi siitä eteenpäin ei sitten kyllä enää jouluhommeloisia mietiskellä. Mutta, tämmönen jouluaika meillä. Toivottavasti teilläkin on mennyt hirmuisen hyvin, on ollut kiva ja rauhallista. Niin. Tälleen. Mutta, ei siinä. Mä jatkan tätä puuron paimentamista ja me nähdään seuraavalla videolla. Moikka!